Koulussa ollaan ylpeitä oppilaitoksessa vuosikymmenien kuluessa muodostuneesta sukupolvien ketjusta. Nykyisin koulussa opiskelee siitä aikoinaan valmistuneiden lapsia ja jopa lapsen lapsia. Monitoimitalossa tapasivat niin nykyiset kuin koulun ensimmäiset oppilaat, jotka astuivat sen kynnykselle vielä 1960-luvulla. Jokaisella on oma oppivuosiin kuuluva tarinansa. Toiset muistelee opettajansa, toiset ensimmäisen koulupäivänsä. Koko elämäni liittyy kouluun. Olen opiskellut täällä, käynyt harjoituksissa ja nyt jo 34 vuotta työskentelen koulussa kirjastonhoitajana. Muistan, että ensimmäisenä koulupäivänä minulla oli rusetti päässäni ja minä luin jonkun runon, vaikka pelottikin jonkin verran. Kirjoitimme silloin vielä mustekynillä. Meiltä vaadittiin oikeaa kaunokirjoitusta. Alussa jopa eksyin, en voinut löytää tätä koulua. Ennen opiskelin lyseossa Kontupohjassa, täällä opiskelen 2 vuotta. Pelotti, kuinka uudet oppitoverini ottavat minut vastaan, mutta kaikki meni erittäin hyvin. Ystävyimme ja tulimme toimeen lyhyessä ajassa. Todella pidän tästä koulusta. Vuonna 2008 koululle myönnettiin Pauli Korganin nimen. Hän johti oppilaitosta 29 vuotta vuodesta 1967 lähtien. Juuri Pauli Korganin aikana koulu oli erikoistunut englannin ja myöhemmin vuodesta 1972 suomen kieliin. Se on tasavallan vanhin kielikoulu. Nykyisin englannin ja suomen kielten rinnalla täällä opetetaan myös saksaa ja ranskaa. Oppilaita koulussa on 900 ja kolmasosa niistä oppii ja harjoittelee suomea. Sanokaa, kuka on Suomen nykyinen presidentti? Nykyinen presidentti, ole hyvä. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö on Suomen nykyinen presidentti. Olen vastuullinen siitä, mitä minä opetan ja miten minä opetan. Ja olen ylpeä, että olen opettanut tässä koulussa ja jo useita vuosia. No, haluan, että lapset olisivat motivoineet suomen kielen opiskeluun ja haluaisin, että minulla olisi hyviä tuloksia. Возможности, которые мы сегодня имеем. 30 vuotta sitten emme edes haaveilleet niitä mahdollisuuksia, joita meillä nykyisin on. Tänään on erittäin mielenkiintoista tehdä työtä. Nykyiset lapset ovat yhä enemmän taipuvaisia. Mutta silloinkin annoimme hyviä eväitä tulevaisuuteen. Meiltä valmistuneet nuoret päästyään ulkomaille olivat kilpakykyisiä muihin verrattuna. Merkkipäivänään koulu on saanut hyvän lahjan merkittävistä tuloksistaan ja saavutuksistaan. Koulu menestyksellisesti ottaa vastaan juhlavuotensa. Olemme ansainneet Venäjän parhaimman koulun statuksen ja pääsimme Venäjän 500 parhaimman koulun joukkoon. Se ilahduttaa meitä, antaa lisää voimia ja siivittää parempiin suorituksiin. Koulu on päässyt parhaimpien joukkoon niin yhtenäisen valtiollisen koen kuin oppilaiden yleisvenäläisten olympialaisten tulosten ansiosta. Silti koulun päärikkautena ja ylpeytenä ovat siitä valmistuneet, jotka kokoontuivat monitoimitaloon onnittelemaan kouluaan 50-vuotisjuhlan johdosta. Rein Rugev, Igor Istratjev, Eduard Petrov, Aleksandr Rotkin, Evgeni Salotkin, Viestit Karjala, Petroskoista.